Yle levittää harhaanjohtavaa poliittisesti latautunutta tietoa uutisillaan. Tervetuloa uutisiin selkosuomeksi. Tänään uutisissa. Ylen verkkosivulla julkaistu artikkeli Hasan Bikerista tuli ääni, jota amerikkalaiset nuoret miehet kuuntelevat. Lukee kuin fanipojan essee äidinkielen tunnilla. Toisin sanoen siitä puuttuu kriittinen näkökulma. Hänet yritetään esittää vastustajana Yhdysvaltojen presidentti Donald Trumpille, mutta todellisuudessa hän on samalla tasolla. Käyn tässä videossa läpi Ylen julkaisemaan artikkelin ongelmalliset kohdat ja kyllä aion antaa Ylelle kritiikkiä myös siitä, mitä artikkelissa ei mainita, koska artikkelin pintatason tarkoitus on olla kuvaus Hasanista, mitä ei mielestäni tehdä reilusti. Tämä video ei ole kritiikki vasemmistolaisuudesta, vaan kritiikki Hasanista ja Ylestä. Yritän olla käsittelyssä mahdollisimman reilu, mutta poliittisia asioita käsitellessäni kuvailen itseäni keskusta-oikeistolaiseksi selvyyden vuoksi. Ylen artikkeli aloittaa kuvaamalla Hasania stereotyyppisenä miehisenä miehenä. Se esittelee Hasanin urheilullista elämäntapaa kuvaamalla hänet pelaamassa koripalloa ja leikkimässä koiran kanssa. Lisäksi artikkelissa mainitaan hänen kiinnostuksen kohteiksensa, salilla käymisen, aseet sekä autot. Artikkeli noudattaa New York Timesin artikkelin esimerkkiä, joka kuvaili Hasania vasemmistolaiseksi MAGA-kropassa. Ilmeisesti artikkelin tarkoitus on poistaa stereotypiaa vasemmistolaisvaikuttajista, jotka olisivat tämän kuvauksen loogisen päättelyn perusteella huonossa kunnossa olevia tai epämiehisiä. Tämä on kai tapa houkutella miehiä vasemmiston puolelle, mutta kuvaus on mielestäni melko hauska, sillä sen mukaan miehet liittyisivät helpommin vasemmistolle, jos siellä olisi muitakin kuin rappeutuneita ihmisiä. Seuraava merkittävä kohta artikkelissa on maininta Bikerin miljoonia maksavasta talosta, luksusautoista ja vaatteista. Pysähdytäänpä tähän nyt hetkeksi. Hasan määritteli juuri itsensä ortodoksiseksi marksistiksi. Kuitenkin hänellä ei näytä olevan ongelmaa massiivisen yksityisomaisuuden kanssa. Hasan on aiemmin määritellyt elävänsä perustarvebudjetilla, mutta ilmeisesti hänen perustarpeisiinsa kuuluu miljoonatuotteet. Varallisuudestaan huolimatta hän kertoo tavoitteekseen käännyttää oikeistolaisia vasemmalle. Hän erityisesti mainitsee oikeistolaisten ajatukset transhenkilöistä ja julkisen terveydenhuollon haastamisen arvoisena. Kuten jo aiemmin mainitsin, olen keskusta-oikeistolainen suomalaisesta näkökulmasta, joten minulla ei ole ongelmaa julkisen terveydenhuollon kanssa. Se on täysin validi näkökulma, toisin kuin transhenkilökysymys. En ole transhenkilöitä vastaan henkilökohtaisesti, enkä pidä toisten ihmisten kiusaamisesta, aivan kuten suurin osa muistakin ihmisistä. Hasanin puhuessa oikeistolaisesta tässä artikkelissa hän tarkoittaa äärioikeistolaista. Tavallinen henkilö ei halua kiusata transihmisiä, vaikka he eivät tunnustaisikaan hänen identiteettiään. Tavallinen oikeistolainen, minut mukaan lukien, ei tunnusta heidän identiteettiänsä, koska se on mielestämme luonnonvastainen. En henkilökohtaisesti ole sukupuolen vaihtamista vastaan täysi-ikäisten kohdalla, sillä he ovat aikuisia ihmisiä, joilla on omat valintansa. En tule ikinä hyväksymään lasten oikeutta tehdä tällaista päätöstä ja pidän sitä lasten hyväksikäyttämisenä. Voin kohteliaasti pyydettäessä käyttää henkilöstä erilaista pronominia, ei tosin mitään neopronominia, mutta en tunnusta heidän identiteettiään. Vaikka mitä tekisi, syntyessä annettu sukupuoli on se hänen ainoa. Intersukupuoliset ovat täysin oma kysymyksensä, eivätkä he liity tähän keskusteluun. Jokaista ihmistä pitää kunnioittaa henkilönä, vaikka olisikin hänen kanssaan eri mieltä. Jos tämä on mielestäsi äärioikeistolainen mielipide,
työnnä pääsi ulos kuplastasi. Toinen huomio tästä lauseesta koskee sen ensimmäistä osaa, jossa Hasan kertoo tavoitteekseen käännyttää katsojiaan. Tämähän on naurettava lause Hasanilta, joka on tunnettu katsojiensa bannaamisesta, jos he ovat häntä vastaan poliittisesti. Hasan kertoo seuraavaksi, että hänellä on vastuu olla vääristelemättä asioita ja puhua vain totta, vaikka hän ei koe olevansa valta-asemassa. Ylen toimittaja olisi voinut valita tähän kohtaan yhden sadoista klipeistä, joissa Hasan valehtelee räikeästi. Tässä on muutama. Get into this video and the thoughts by Mr. Piker. Dude, there's something so funny about people being like, dog, have you seen the legal mindset video about you? Dude, if I were to cover every Rumble lawyer, fake lawyer that it actually is. So let's stop right there. Okay, so Rumble lawyer is very interesting. And I think he may mention Rumble again. While I do have, I guess, still a Rumble account, I haven't uploaded it to years. I don't stream on Rumble. I only stream on YouTube, primarily as a major platform. I've tried the others. I don't like them. Now, fake lawyer is interesting, and I want to throw out here that that's possibly the most defamatory thing. Now, I want to give Mr. Piker some credit here because perhaps he knows nothing about me or knows nothing about the law. Well, clearly he knows nothing about the law or what words mean. Otan vielä esille Hasanin väitetyn kuulustelun lentokentällä. Hasan on ottanut tämän esimerkiksi fasismista Yhdysvalloissa. Kuitenkin hänen esittämä tapahtumankulku on todistetusti vääristelty. Hänen sosiaalisen median julkaisujen ajankohdat todistavat tapahtumankulun vääräksi. Ylen artikkeli ei kuitenkaan mainitse yhtä pikku faktaa Hasanista, nimittäin hän kannattaa terrorismia. Tässä muutama klippi siitä. Houthi musical? Sure. These were the people that the Saudis were killing, by the way. Just so you know, these fucking musically gifted individuals. Yeah. Okay, I'm sorry, I need the money, guys. I'm gonna grab my food. I'm so confused. What is this? اسأل أصحاب الفخامة والمعالي واسألوا عن الحشد العسكري يوم سيطرنا على الخوبة بآلي ما نبالي بالهضر والمدفعية. Taking over these ships, they started targeting the ships. People on this helicopter right now? Yes. They're streaming this? Yeah. Yeah. They're flexing. What? And they're coming in hot with guns. Yeah, but you have to understand, this is a deterrent. We think the Houthis, Ansar Allah, is doing what Luffy would do. You should tell him that. Hezbollah is a paramilitary organization. Do we like them or no? I don't have an issue with them, let's just say. But they are a terrorist organization. Like they're designated. They are designated by the American state as a terrorist organization. I do not like them then. Well, he is regarded as a pretty brilliant a person in terms of like everything that he's done. Ylen kuvaus Hasanista on pöyristyttävää, sillä tästä ei mainita sanallakaan. Ylen puolueettomuutta on vaikea puolustaa tällaisen artikkelin jälkeen, mutta kehotan kaikkia suomalaisia tykkäämään ja jakamaan videoita, jotka todistavat Hasanin rikkeet. Yhteenvetona artikkelin teema ei vastaa Hasanin henkilökuvaa, vaikka se onkin artikkelin pintatason aihe. Todellisuudessa artikkeli on vastalause Trumpille, johon on vain valittu tunnettu Trumpin vastustaja keulakuvaksi. Hasania tulee käsitellä artikkelissa silkkihansikkain, jottei lukijalle varmasti jäisi positiivista kuvaa Trumpista. En seiso Trumpin politiikan takana, mutta Hasan on ilmiselvästi yhtäläisesti vaarallinen esikuva. Tämä artikkeli saa olla esimerkki, kuinka valtamediaan ei aina kannata luottaa sokeasti, vaikka se kuvaisikin itseään puolueettomana.